Sinikka, terve! No mulla ei ole niin paha ongelma, mutta mun tiimiläisillä on enempikin ongelma siinä, että ne varmaan haluaisikin kertoa sen sulle. Mä jäämme äitiyslomalle ja mulle jää tonne hirveästi asiakkaita. Ne on kauhean kivoja pääasia, ne tasan varmaan muistaa mut. Niistä pitää pitää silloin hyvää huolta ja olla niille kiltti. Ja sitten katsoa, että ne on tyytyväisiä. Semmonen henkilö, joka osaa kohdata se asiakkaan. Laajakatseista, yleissivistynyttä ihmistä. Ja on hyvä ulosanti. Itsevarma ja supliikki. Iloinen, reipas, sanavalmis, rohkea tyyppi. Osaa olla oma itteensä. Jolla ei mene jauhot suuhun. Jakaa tietämisessä ja osaamisessa työkavereiden kanssa. Ei saa olla pihtari. Avoin kaikelle. Rempseä ja rehellinen ja ahkero. Hyvä laulaja. Osaa kysyä neuvoa, jos tarvii. Ja myös itsenäinen. Osaa myös päätellä. Jolla on huumoria kanssa. Siinä vähän pännensietokykyä kanssa, koska tämä voi olla joskus vähän semmoista hommaa, että siinä joutuu puremaan hammasta. Mukava ja sosiaalinen tyyppi. Nainen tai mies. Nuori tai vanha, mies tai nainen, niin sillä ei mun mielestä. Eikä sillä iällä ole juurikaan merkitystä. Semmoinen blondi, vähän yli 20 nainen. Ei. Tää on hyvä porukka. Tää on mukava tehdä töitä. Mä oon kohta yksin täällä miesten joukossa. Jos panostaa tähän hommaan, niin mun mielestä niin kaikki voi pärjätä. No sillä pääsee aika pitkällä. Jatkuvasti niin kuin tapaa lainausmerkeissä uusia ihmisiä ja mielenkiintoisia ihmisiä. Joskus kiukkuisia ja useimmiten kuitenkin ihan sympaattisia. Niin kuin me kaikki. Ja laitat itsestäsi vapaamuotoinen hakemus tänne sinikka.rannikko@opasmedia.com. Mä odotan täällä innossani. Mitä sä saat sinne, kun naurat ihan ajan? Tervetuloa. Tervetuloa meille. Välkommen alla som tycker att det här skulle kunna vara ett intressant ställe att jobba på. Välkommen att jobba. Det krävs lite hjärta och lite hjärna. En bra kombination. Välkomna.